Kalle, hei. Mä oon nyt äidis kanssa tässä lähdössä, et... Hyvät joulut. Pukki! No, kuka vittu se sinä oot? No, minä täällä sitten tämän talon Kitti lapsi. Jaa. No ei, kun tässä katteli vaan, että tyhjän näköinen kaappi teillä tässä, että... Mutta missä ne viinat? No, siinä ne on vieressä kaapissa, mutta ne on isä. Olisiko sulla Pukille tarjota yhtä pikkupaukkua tässä? No, en minä. Ja missä no. Tässä kaapissa ne oli ne piinat? Joo, minä otan tästä yhden. Näkyy olevan juhulaklöki tässä. Rosetteekin näkyy olevan. Ne on kyllä... Missä teillä on lasia? Tuossa on kaapissa, mutta joo. Minä otan itse, että sitä tarvii antaa. Joulupukki, joulupukki. Palaako Marta? Hei, pukki. Vääukki. Vittu! Joulupukki, joulupukki, valaa vartaa, valaa ukki. Jääpä tänne, emme pelkää, isä antaa sulle selkää. Joulupukki! Moro. No moro moro. Missä äppä? Tässä peltotie. Joo, oon oot siellä. Joo. Mä oon täällä kursun teillä päin. Ai jaa, just. Täällä on talo ihan tyhjänä. Mites? Mites siellä? Joo, ei täällä kettänä oli täällä joku peniikka. Ai jaa. Ei se mitään rupia vasikomaan. Mä pistän sitten jonkin jemmasta. Niin aivan. Illan päälle. Joo. No hyvä. Meikän täällä junut viinaa koko illan. Ai jaa. Peniikka tarjoaa täällä joku iskän viinaa. Ai jaa. Mikä peli? Joo. Hyvä saalis ollut tänä jouluna. Että hyvä saalis ollut. Ajaa, joo. No musta sitten, että pistetään kaikki puoleksi. Totta kai. Et omi mitään. En tiedä. Tietysti näinhän se on ollut puhetta puoleksi. Joo. Kyllä, kyllä. Mutta pitääpä soitella sitten Ille mulle tässä. Kyllä. Mulla mennään tässä jonkun aikaa. Joo, soitellaanpa sitten. Joo. No soitella. Jippi. Joo, moro moro. Moro. Hei, Paavo! Käyppä kuule Pukille kipasemassa nyt rillitä makkaraa perunat vielä. Kuulitko nää?
Kuuleeko se saatana? Saanko minä istua tähän pukin polovelle? Jos oot paannut vittuun siitä, niin mä vien sua perseeseen. Joo. No mitä helvettiä? Täh? Alatko ne tulla sieltä? Ai niin, saatana. Mulla kestää paha aika. Joo, mä pistän sen pojaa tuonne Jemmajoki. Joo. Joo, ja vauhdilla pihaa. No minä tuun tässä kohtaa. No niin. No. Ei. Oju. Oikka. Pukki huutelee. Pukilla vähän. Ei kolo. Joo. Pukki osuu tässä lähössä pikkuun jo. Tää seuraavan paikkaan kireitä jo tässä. Mitä vittua nää teet? Tänne se voi. Mitä? Et ikinä arvaa ku... Voi jumalauta. Ai! Ai! Et saa mittaa tänä jouluna. On hyvin kuumana. Ihan hyvin se on Kalle sopeutunut tänne minun kanssani asumaan. Ollaan nyt tässä joulun aikana ollaan pelailtu pelejä ja syöty kinkkoa tietenkin ja saunottu. Ja sitten näitä ystäviähän se tietenkin on Kalle jonkun verran saanut, mutta kuten tiedätte siellä, että saattaa mennä hetkenkin aikaa ennen kuin sopeutuu uuteen perheeseen ja ympäristöön. Mutta kaiken kaikkiaan ihan hyvin on Kallen kanssa meillä mennyt, että joskus ihan naurettu kippurassa, kun kerrotaan hassuja juttuja toisille. Ja sieltä tulee joulupukki nyt. Että. Kalle, tulepa alas, pukki tuli! Terve, terve, pukki. Käyhän pirkki. Mitä se perheen pienimmän? Kalle taito. Kalle! Tulepa alas! Pukki tuli jo! Kalle! Taito olla tuolla yläkerrassa. Minä toki tänne olohuoneen puolelle. Odotettu, että tuli se Kalle sieltä. Tulepas Kalle alas! Se on vähän ujo poika tuo meidän Kalle. Tää joskus joutuu vähän oottamaan. No niin, tulihan se Kalle sieltä. Tuo istuu pukisylli. Tuohan nyt Kalle, kun pukkikin pyytää. Puki syllii sieltä nyt. Tulehan nyt Kalle, kun pukki pyytää. Tule nyt Kalle. Tule vain. Tule nyt Kalle.